päätit lähteä soolouralle. Oliko tämä päätös vaikea? Oliko vaikea jättää bändi? Pitkään mä oon sitä haaveillut ja nyt sitten tuli semmoinen väli, että tää oli ainut järkevä väli tehdä tää, että tässä sitä ollaan. Me ollaan musisoitu studiossa levyllinen kappaleita ja levy tulee ensi kuussa kauppoihin ja meillä on 3 keikkaa ollut ja ne on ollut loppuun myyty ja ihan mieletön meininki. No, minkälaisia kappaleita tässä levyllä sit oikein on? Minkä tyylisiä? Tulee aika semmoinen perinteisiin nojaava levy ja mä oon löytänyt ihan järjettömän hyvän bändin ympärille nyt tähän. Että se on niinku, pääsee toteuttaa vapaasti sit musiikillisia perversioita ja haaveita, mitä niitä on tässä matkan varrella tullut. Niin en mä tiedä, tää on jotenkin luontaista jatkumoa silleen, että kun mä oon tehnyt muille kappaleita suomeksi, niin sit nyt mä esitän itse niitä omia lauluja, niin se on vähän makeata. No, jännittääkö tää levyn julkaisu? No en mä ois miettinyt koko hommaa. Mä oon jännittänyt noita keikkoja, että meillä oli keskiviikkona tosiaan se Snellman sali Kokkolassa ja 2 Tampere-taloa eilen ja toissapäivänä. Ja mulle ei Kokkolasta kerrottu mitään ennakkomyyntejä eikä mitään. Sitten me oltiin siellä ja sitten järjestäjä vaan ilmoitti, että tupa on täynnä. Niin sitten mulla alkoi kämmenet hikkoa ja mä olin, että ei helvetti, että tää tapahtuu nyt oikeesti. Että välillä pitää siellä oikein niinku vähän ravistaa itteensä ja miettiä, että onko tämä oikeasti nyt tapahtumassa. Ilmeisesti joo, tässä sitä ollaan. Eli en mä sitä levyä mieti. Me ollaan vaan saatu taltioitua nyt narulle niinku hienoja biisejä ja hienoa musisointia, niin se on tärkeintä. Että toivottavasti nyt ihmiset ostaisi levyä, niin päästään sitten vielä, saadaan lisää keikkoja ja saadaan keikka-autoon löpöä. No tosiaan nämä alkupään keikat on ollut siis loppuun myyty, niin yllättikö se sua jotenkin tämä suosio? Yllätti joo, mutta siis tuntuu, että se oli makeata, että siellä niinku kaikenlaisia ihmisiä, se on siistiä. Tosi viime syksynä toi Vain elämää oli melkoinen sensaatio. Näkyykö sen vaikutus jotenkin vielä? Huomaatko sen edelleen, että se on vaikuttanut ihan hirveästi? On ihan varmasti ja se on tuonut niinku ihan uutta myötätuulta niinku tohon. Mä mietin, että pääsi siinä ohjelmassa laulaan suomeksi, niin se oli semmoinen niin kuin hieno startti tälle tulevalle soololevylle, että ihmiset ehkä löysi sitä tekemistä ja musiikkia ja sitten ymmärsi, että ei ole pelkkä negatiiveja, että se rohkaisi sit myös niin kuin menee vaan rohkeammin sitä soolojuttua kohden, mikä on ollut 3 vuotta ja kytänyt. Että nämä lauluthan on syntynyt tähän levylle 3 viime vuoden aikana, että sillä hiljalleen, että rauhassa ja elämänmakuinen levy on tulossa, se mitä sä kysyit siitä. Niin. No, kuullaanko keikoilla sitten näitä Vain elämää -sarjassa kuultuja kappaleita? Totta kai. Miksi? Eilenkin oli, kato kun haastavintahan tuossa on se, että me soitetaan biisejä, mitä ihmistä ei ikinä kuullut. Ne on pihalla kuin lumiukot. Ja sitten se on tosi haastava tilanne mennä ja tuo vielä lisä värinää siihen hommaan. Mutta toisaalta se on hyvä, että ihmiset ei huomaa, vaikka me lauletaan ja soitetaan vähän väärin. No, onko suunnitelmissa niin kuin useampia soololevyjä vai jääkö tämä mahdollisesti ainoaksi? Mä en sillä tykkää elämääni enää suunnitella kauheasti. Että mä yritän niin kuin elää nyt tässä hetkessä ja nauttia tästä. Tää on, niin kuin, on hienointa vaan nyt hengittää sisään ja ulos. En mä enää semmoisia 5-vuotissuunnitelmia tee itselleni, että ennen ehkä teki, mutta nyt on ymmärtänyt tämän kaiken katoavaisuuden ja että pitäisi enemmän pyrkiä olemaan tässä hetkessä eikä vaan katolla koko ajan sinne tulevaisuuteen, niin se on se juttu. Se on se juttu. No, mitä sä odotat tulevalta keikkakesältä? Varmaan tulee kuumia päiviä keikkapussissa ja keikkoja on tosiaan sovittu jo yli 50, että koko aika tulee lisää, niin semmonen mukava venähtänyt luokkaretki se tulee olemaan.